Rauhaa kaikille. Tämä oli siinä mielessä hyvä tänne. Mä sanoin heille, kun meillä on muutto ollut ja on niin väsynyt, että sanoin, että tästä saa pitää vähän kiinnikin. Että sain nuo miehet rukoilemaan ennen kuin nousi tähän, niin nyt on luotettava rukoukseen ja Jumalan mahdollisuuteen, koska minulla ei ole mahdollisuuksia. Ja aloitetaan tämä Jeesuksen nimessä tämä tilaisuus ja kaikki olette sydämellisesti tervetulleita. Ja myöskin ne, jotka on siellä netin ääressä. Ja sana jakaa pastori Pentti Heikkinen. Ja sitten tässä tilaisuudessa Markku Pajanen ja Vesa Perkiö jakaa myöskin ehtoollisen. Ja me Esan kanssa lauletaan ja otetaan joihinkin lauluihin teidät mukaan ja laulakaa mukaan. Eikä haittaa Raija osaa laulantua mukaan. Jos osaat noita lauluja, niin... Tulkaa hänen porteihinsa kaikki, luojan eteen kitähen. Tulkaa hänen suureen temppeliinsä, ylistystä laulaen. Pahattakaa huuto korkeimmalle, kunniaksi kuninkaan. Soikoon uusi laulu Jumalalle, halki taivaan, halki maan. Virittäkää soitto, tuokaa rummut, torvet soikoon pauhaten. Nyt on tullut aika viettää juhlaa, nyt on aika kiitoksen. Kohottakaa huuto korkeimmalle, kunniaksi kuninkaan. Soikoon uusi laulu Jumalalle, halki taivaan, halki maan. Saamme käydä juhlakulkuessa, jossa riemulaulut soi. Neidot siellä rumpujansa lyövät, kaikki kansat karkeloi. Kohottakaa huuto korkeimmalle, kunniaksi kuninkaan. Soikoon uusi laulu Jumalalle, halki taivaan, halki maan. Täällä voimme aavistella vasta, kuinka kerran juhlitaan. Milloin on se päivä, jolloin saamme tulla juhlaan suurempaan. Kohottakaa huuto korkeimmalle, kunniaksi kuninkaan. Soikoon uusi laulu Jumalalle, halki taivaan, halki maan. Kohottakaa huuto korkeimmalle, kunniaksi kuninkaan. Soikoon uusi laulu Jumalalle, halki taivaan, halki maan. Teillä on siellä tuo 22, tahtosi Herra tapahtukoon, on varmaan tuttukin. Se on siellä oikeassa alanurkassa. Tahtosi Herra.
tapahtukoon. Kädessäsi Jeesus savea on, aivan kuin tahdot muovailen. Tahtosi, Herra, tapahtukoon. Sydämeni tutki, essäsi on. Irroita täysin kahleista maan. Alttiina seuraamaan. Tahtosi, Herra, tapahtukoon. Voimia anna, väsynyt on. Valta ja voima sulla on vain. Tahtosi, Herra, tapahtukoon. Suo, että aina valmis mä oon. Hengellä täytä niin kokonaan sinun. Tuo laulu on semmoinen, että sitä on oikein helppo laulaa, mutta kun sitä laulaa ja miettii, niin se ei olekaan niin helppo. Tahtosi, Herra, tapahtukoon, vaikka olisi mikä. Kyllä sitä monta kertaa sanoo, että ei. En tiedä, onko kaikki tässä raadollisuudessa, mutta ainakin minä. Mutta silti tulee, Herra, kenenkä luo me menisimme, sillä sinulla on iankaikkisen elämän sanat. Ja mä tuossa mietin, kun tämmöinen raamatun paikka, kun kirje roomalaisille 8. luku, jakeet 1 ja 2. Nyt ei siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa, sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Ja mä muistan, kun minä olin tuossa, tästä mulla oikein henkilökohtainen kokemus, kun mä oon tullut uskoon. Ja sitten niin kun yhtenä yönä minä olin töissä, naapuri asui, me oltiin rivitalossa, ja naapuri asui siinä, ja keskellä yötä tämä raamatun paikka, kun pyhä henki avaa jonkun, miksi me tarvitaan pyhä henkeä, meillä ei ole oma viisaus, ei riitä meillä. Ja pyhä henki avasi tämän paikan, ja minä mesosin siellä keskellä yötä, kiiti ja huusi ja iloitti, ja en mä jaksanut ajatella, mitä se naapuri ajatteli. Kaipa se nyt sitten oli, mutta se oli mulle niin, sillä hetkellä se oli, mä tiesin, että se oli Jumala antama. Ja se oli tosi voimakas ilo, mikä minulla oli. Ja sitten kuitenkin, niin
Kuitenkin sanotaan, että vaikka mä olin tullut uskoon, tehnyt selvän ratkaisun, koska mä oon kuitenkin oppinut siinä ateistisessa kodissa, että on vain yksi ja ainoa totuus. Ei ollut muuta totuutta. Minä joskus sanoin kotona, että onkohan se tuo tiedonantaja ainut, joka oikeassa. Muuta ei saanut sanoa, että sitten tuli hirveä rähinä siitä. Ja mä olin tottunut siihen, että ei saa niin kuin ajatella mitään muuta kuin mitä siellä sanottiin. Ja ihmettelin kovasti, että no jos tämä on totta, niin minkä takia meidän kodissa on tätä semmoista niin kuin vaikeaa, raskasta. Mulla oli hyvääkin aikaa, mutta se toi myöskin valtavan semmoisen ristiriidan ja semmoisen armottomuuden tämä osuus. Ja mä olin niin kuin menin heti välittömästi lain alle, joka tajuaa lain alle, eli yrittää tehdä kaiken 100-prosenttisesti oikein. Mä koko ajan tunteisin vajavuuden, kuinka vajaa mä oon, kuinka mä en pysty kerta toisensa jälkeen, eikä löydy tavallaan siihen tilaan, lainalainen ihminen ei löydä armoa. Se on aina ruoski itseänsä, mä tiedän se itsestäni. Ja mä olin kauhean pettynyt ja sitten mä menin yhden kerran meidän pastorin kanssa, menin yhteen tilaisuuteen ja siellä oli tämmöinen tutkiskelu, Raamatun tutkiskelu ja siellä oli tästä, minkälainen ihminen on lain alla elävä ihminen. Ja mä kuuntelin, mitä ihmiset sanoo, se on ikävä, tympeä, sen kanssa on vaikea olla. Se on, et sano noin kohta, kun kuuntelin. Sitten niin kuin semmoinen armoton, ja minun piti mennä laulamaan sen jälkeen ja sitten myöskin todistaa. Ja mä sanoin, että mä kuuntelin noita, mitä sanoitte lain alla olevasta ihmisestä. Mä sanoin, että minä olen se ihminen. Tällainen pieni murtumistauko. Ja mä sanoin, että minä olen se, joka elän lain alla. Ja mä sanoin, että kun mä kuuntelin, minkälainen ihminen se on. Se on ihan totta, mutta mitä Pyhä Henki sanoi mulle, tällaisesta ihmisestä tulee rakkauden evankeliumi, Jumalan rakkauden evankeliumin sanoman julistaja. Koska kun Jumalan rakkaus kohtaa voimakkaasti, niin se on ainut, mikä tätä lainalaus ohjaa pois. Ja minusta oli ihana sanoa niille ihmisille, koska siinä oli konkreettinen kuva. Tässä minä olen, voitte mukiloida, mutta Jumalan armo tuli siihen. Ja tänä päivänäkin minä sanoisin, että mä uskon, että on paljon ihmisiä, jotka elää siinä lain alla. Kyllä totuus on tärkeä, mutta jos on totuus ja sun pitää tehdä aina oikein, siinä on aina armoa. Että minä uskon, että myöskin armon ymmärtäminen on aika paljon hukassa, ainakin minultakin ja uskon, että monelta muultakin. Ja sitten tässä samassa jakeessa on tämä 6 ja 7 ja 8. Lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Lihan mieli on näet vihollisuutta Jumalaa vastaan, sillä se ei alistu eikä voikaan alistua Jumalan lain alle. Ne, jotka ovat lihan vallassa, eivät voi olla Jumalalle mieleen. Te ette kuitenkaan ole lihan vallassa, vaan hengen, jos kerran Jumalan henki teissä asuu, mutta jolla ei ole Kristuksen henkeä, se ei ole hänen omansa. Eli joka ei ole Jeesusta ottanut pelastajaksi, ei voi niin kuin tuntea myöskään sitä, eikä hänellä voi olla Kristuksen henkeä. Mutta kun ajatellaan, että meidän tulee hakea sitä Jumalan henkeä, meidän tulee elää siinä uudessa tilassa, mutta mä oon Penan kanssa hyvin raadollisesti eletty nyt tämän muuton aikana, että ei ole mitenkään niin kuin muuta ollut paljon kuin lihan mielin välillä, kun on niin väsynyt. Ei ole jaksanut, niin kumpikin kärrähtää ihan olemattomista asioista. Ja sen takia mä sanoin, että monta kertaa se voi lohduttaa jotakin ihmistä, että en pysty aina olemaan. Se täytyy tulla niin kuin sydämeen ja täytyy niin kuin se hengen maailma tulla. Mä ainakin ajattelin, että Jumalan täytyy se meissä synnyttää. Mutta kun mekin ollaan kumpikin väsyneet, niin tarkko pikkuinen tikku, niin toinen kajahtaa siinä vaiheessa. Eikö sä kerro, että me ollaan ihmisiä? Ja se ei tarkoita, että Jumala on silti hylännyt, vaan se, että siinä vaan huomaa, että aina on se lihan ja hengen taistelu.
Paavali sanoi, minä teen sitä, mitä minä en halua. Eli se on aina, me ei voida yhtään nostaa päätä, että no, minä elän hyvin täydellisesti, ei eletä kukaan. Se on aivan Jumalan armoa, mitä me saadaan, millä lailla me voidaan elää hengissä. Ja sitten täällä 14 ja 15 jae on samassa. Kaikki, joita Jumalan henki johdattaa, ovat Jumalan lapsia. Te ette ole saaneet orjuuden henkeä eläksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme Appa Isää. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Mutta jos olemme lapsia, olemme myös perillisiä, Jumalan perillisiä ja perillisiä yhdessä Kristuksen kanssa. Jos kerran yhdessä hänen kanssaan kärsimme, niin me yhdessä myös kirkastuisimme. Tämä on minusta hyvinkin toivorikas, toivoa antava, että me ollaan vajavaisia ihmisiä, mutta henki, joka meihin asut, se on todistaa meillä, että me ollaan Jumalan lapsi ja että me ollaan perillisiä ja että me ollaan Jumalan lapsia. Tämmöisiä ajatuksia nousi. Mä eilen ajattelin, että ei tule mitään ajatuksia. Selasin ihan kauhulla tätä raamattua. Mä sanoin täältä, että Pena pakotti tulemaan. On se, Vesa on aina sanonut, että naisen kuuluu miehelle alamman. Eikö se niin ollut? No. Joo. Mä en jaksa aina niin vakavasti näitä kaikkia juttuja ottaa. Ja nyt jos Vesa tulee rukoilemaan tähän. No tuohon äskeiseen sen verran vähän puolustelu, että tarkoitin vaan sillä, että nainen vaietkoon seurakunnassa. Joo, ei me nyt niin vakavasti oteta, mutta juttuja. Joo, rukoillaan tässä yhdessä. Joo, taivaallinen Isä, kiitos siitä, että me saamme kokoontua tänään Jeesus sinun nimessäsi ja me saamme ylistää sinua, me saamme palvoa sinun pyhää nimeäsi ja antaa sinulle kaiken kunnia ja kaiken kiitoksen. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä olet luonut meidät ihmiset kaikki samanarvoiseksi. Herra, ei sinussa ole miestä eikä naista, vaan me olemme samanarvoisia sinulle. Herra, meistä kaikista on maksettu kallis hinta. Jeesuksen veri on vuotanut meidän syntiemme, meidän sairauksiemme tähden. Ja Herra, kiitos siitä, että siunaa tänään Penttiä voimakkaasti ja anna Pyhän Hengen levätä hänen yllään niin, että hän saa jakaa, Herra, sinun sydämeltäsi sen sanoman, minkä sinä olet tähän iltahetkeen hänelle antanut. Ja Herra, kiitos myös siitä, että kosketa tänä päivänä meitä jokaista. Me tarvitaan, Herra, sinun apuasi ja sinun ilmestymistäsi. Kiitos siitä, että sinä olet myös parantaja tänä iltana, Herra. Sä voit koskettaa Pyhän Hengen kautta parantavalla voimalla, ilmestyä meille monella tapaa. Ja Herra, kiitos siitä, että me saamme tuoda sinun eteesi kaikki meidän ongelmat ja kiitosaiheet ja rukousaiheet ja tietää, että Herra, sinä kuulet meitä ja sinä vastaat meille. Ylistys ja kunnia alkoon sinulle, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Me lauletaan tuossa, hetkinen mä katson. Yksi laulu ja sitten Matti Mäki lupasi tuoda sen jälkeen semmoisen terveiset todistuksen, mikä se nyt sitten onkin. Mutta lauletaanko ensin yksi laulu ja Matti todistaa sen välissä. Tämä on varmaan teille tuttu, tämä kiitos verestäsi Jeesus, niin laulakaa sitä mukana, jos vaan osaatte.
Kiitos verestäsi, Jeesus. Kiitos minut pelastit. Kiitos rakkaudestasi. Verelläsi minut lunastit. Kiitos verestäsi, Jeesus. Kiitos minut pelastit. Kiitos rakkaudestasi. Verelläsi minut lunastit. Jeesus, ruumissasi kannoit sairaudet synnin. Minut vapautit. Meille pyhän hengen annoit, sitä tahdon kiittää sua iäti. Kiitos verestäsi, Jeesus. Kiitos minut pelastit. Kiitos rakkaudestasi. Verelläsi minut lunastit. Jeesus, ruumissasi kannoit sairaudet synnin. Minut vapautit. Meille pyhän hengen annoit, sitä tahdon kiittää sua iäti. Jeesus, ruumissasi kannoit sairaudet synnin, minut vapautit. Meille pyhän hengen annoit, sitä tahdon kiittää sua iäti. Rauhaa. Mä asun tuolla Vimpelissä, mutta mä en ole pohjanmaalainen. Mä oon ahvenanmaalainen. Mä oon synnyin paikka, mä oon sen kansalainenkin vielä. Mutta ei se siitä. Mä luen täältä Apostolien teot 3:16. Ja uskon kautta hänen nimensä on hänen nimensä vahvistanut tämän miehen, jonka te näette ja tunnette. Ja usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on hänelle antanut hänen jäsensä terveyden kaikkien teille nähtenne. Usko, jonka Jeesus vaikuttaa. Ja Jumala pelastuksen yhteydessä antanut meille myös terveyden, lupauksen. Jos me teemme niin kuin hän sanoo, niin me saamme anoa mitä tahansa ja se tapahtuu. Mä kerron pikaisesti muutaman tällaisen. Meillä on tuolla veljespiiri ollut pari vuotta ja yksi meidän veljistä on kärsinyt pahasta migreenistä joka toinen päivä koko eläinsä, mun ikäinen kaveri. Ja se on todella niin kuin paha ja se on häirinyt hänen elämässä koko ajan. Mutta me laskettiin kaikki, 7 äijä oli paikalla, laskettiin kätemme hänen päällensä ja tehtiin sen, mitä Jumala sanoi. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveeksi. Tästä on noin kuukausi aikaa. Noin 2 viikkoa sitten siellä oli valtavat juhlat Harjussa siitä, mitä Herra teki, miten Herra vapautti Tapani migreenistä. Sairaus on vankila. Se on meidän vankila, Saatana yrittää meitä sitoa ja vangita, että meistä tulisi heikkoja ja vajavaisia. Jeesus tuli vapauttamaan meidät. Tammikuussa mä olin tuolla sairaalassa, mulla oli niin sanottu virtsaumpi. Ei tullut nesteet ulos ja se turpoja. 3 kirurgit yritti sitä hoitaa ja tehdä jotakin, mutta ne oli niin kuin pikkupojat tai tytöt sormisuussa. Ei ne oikein osannut siihen. Mutta 2 seurakunnassa oli rukoiltu koko ajan mun puolesta. Ja niin vaan yhtäkkiä tapahtui ihme. Ja pissa tuli sieltä. Ilman heidän hoitoja tai vaivoja sinänsä. Herra, saatana yritti vangita mut, laittaa mut hiljaiseksi. Panna sinne sairauteen, että mä pitäisin nokkani kiinni. En olisi siellä, missä mä kuljen, en tuoksu Jeesuksen, en kerro Jeesuksesta, mitä mä olen,
vai valitan ja murehdin omaa sairautta ja vaivaani? Herra on vapauttaja. Hän on pelastaja, hän on myös vapauttaja. Hän haluaa. Jeesus siellä Golgatan ristillä kantoi kaikki meidän sairautemme. Kertakaikkisesti kaikki. Meidän on helppo aina uskoa syntien anteeksi saaminen, mutta ihan samassa hommassa hän hoiti myös meidän sairauten. Se on niin kuin kauniin portin äärellä siellä Pietari, kun näki sen, niin Pietari sanoi, että minä annan sen, mitä minulla on. Jokainen, ketä on uudesti syntynyt, täyttynyt pyhällä hengellä, hänellä on ihan sama voima käytössä, mikä Pietarilla oli. Meidän usko ei ole tässä näkemisessä. Tässä on yksi, että Herra on vahvistanut, että mä elän yleensä. Se on valtava ihme niin kuin ihmisten mielessä, mä elän. Jumalalle joku syövän tai katotta tippumatta tai joku muunkin ihme on yhtä yksinkertaista, kun teillä on pikkusormi pipi ja pyydätte Jumalaa sitä, että hän parantaa. Se on yhtä helppo hänelle kuin kuoleman sairaus. Jeesus elää, hän parantaa tänä päivänä, tällä hetkellä, huomenna, ylihuomenna. Mutta tärkein mikä on, että meidän nimi on elämän kirjassa. Ja sinne voi kirjoittaa vain Jeesus Kristus omilla ehdoillaan. Ja hän haluaa jokaisen nimen kirjoittaa. Ja meidän tärkein tehtävä on kertoa, miten Jeesus rakastaa noita ihmisiä, mitkä tuolla ulkona on. Mitkä ovat eksyksissä, mitkä ovat sokeina, mitkä ovat pimeydessä, mitä tekevät. Me ei tuomita niitä. Se ei ole meidän homma, se on Jumalan homma. Meidän tehtävä on mennä kertoa niille semmoinen iloinen juttu. Siunausta. Siellä on numero 8, siellä oikeassa alakulmassa lauletaan tämä ja tänä aikana kerätään vapaaehtoinen uhrilahja. Se oli 8 siellä alakulmassa. Joka korkeimman suojassa istuu, kaikki valtion varjossa yöpyy. Sano hän, Herra on minun linnani, turvapaikkaa ja Jumalani. Tahdon aina susta Herran suojamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran, kun mua suojelee. Ethän pelkässä yön kauhuja, et kurjuta kulkutautia. Tuhat kaatukon vaan sinun sivuiltasi, ei se horjutta voi rauhasi. Tahdon aina susta Herran suojamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. Sinut päästähän pois paulasta,
sulillansa hän sua suojelee. Alla siipiensä olet turvassa, kilpi on uskollisuutensa. Tahdon aina susta Herran suojamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. Enkelvartio käy teilläsi, ettei jalkasi loukkaantuisi. Kädet rakkahat kantavat suojaten yli kuilujen vaarallisten. Tahdon aina susta Herran suojamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. Kiitos taivaan Isä tuosta uhrista, Herra, mikä me on sulle annettu. Ja Herra, kiitos siitä, että älä anna kenenkään kokea, että on liian vähän antanut, vaan Herra, anna jokaiselle, Herra, se, kuitenkin se tietoisuus, Jeesus, että nämä kaikki menee sinun työhösi, siihen, mitä Herra, sinä olet sanonut, että menkää ja levittäkää evankeliumia. Aamen. Mä tuossa, kerro vaan. Mä kerron, vaikka kannattaa yrittää. Meillä oli vapputapahtuma Vimpelissä nuorille. Me odotettiin 100 ihmistä. Nuoria oli 168, aikuisia oli toista 100. Meidän pienessä tuppukylässä 2700 asukkaan. Herra toi ne kylvöön. Me saatiin kylvää näille kaikille aikuisille ja ennen kaikkea nuorille. Kannattaa tehdä. Mietin justiin, että no on se nyt Penaa kiitettävä, että mä läksin tänne, että mä oon Savosta ja Pena, niin me ei osata välttämättä olla niin hirveän jäyhiä, minusta huomaan sen kanssa. Niin mä huomasin sen, että kuinka tärkeää on, kun monesti mullekin sanotaan, että mene nyt sinne ylistelemään ja sillähän ne kaikki selviää. Ja on semmoisia, jotka ei halua tulla tai jostain syystä tuu kokouksiin. Niin kyllä mä sen huomaan, että kuinka paljon se, kuinka me tarvitaan toisiamme. Ei se ole aivan sama, että me ollaan tuolla kotona. Jos me ei päästä, se on ihan ok. Meilläkin on ollut muutot ja muut, niin ei me pystytty käymään. Mutta sen huomaa, että kuinka iso asia on, että me ollaan yhdessä. Koska siinä on kuitenkin se yhteys, me saadaan toisistamme rohkaisua. Pelkästään näkee kasvoja. Se jo tuo meitä muitakin kuin minä. Kaikilla on toisilla on paremmin, toisilla on huonompi tilanne, mutta Jeesus käskee molemmissa tilanteissa olla rinnalla. Ja mitä Mattikin sanoi, niin minä en osannut voimakkaasti rohkaista, mutta minusta se oli tosi tärkeää, että me saadaan myöskin rohkaisua tännekin, että kannattaa. Ja aina uskotaan tai ei jaksetaan, kun me uskoa tapahtuuko, niin Matti nyt sanoi sen selvästi Raamatun mukaan, Jeesus parantaa ja pelastaa. Ja nyt te saa tuo Pentti Heikkinen tulla. No joo, Matti puhuu kyllä ihan asiaa siitä, kuinka Jeesus toimii tänä päivänä. Ja myöskin minä haluan kertoa Jeesuksesta, koska ei ole muuta tietä, ei ole muuta nimeä, jossa meidän tulee pelastumaan. Ajattelin läpi Raamatun, kuinka punaisena lankana on kertomus Jeesuksesta, että kuinka Jeesus
Jumala lähettää poikansa Jeesuksen Kristuksen. Ihan ensimmäisellä lehdillä siellä kerrotaan, kun ensimmäinen ihmispari lankesi syntiin ja sitten, mutta Jumala ei mennyt neuvottomaksi. Kolmannessa luku, ensimmäinen Mooseksen kirja, 3. luku ja jae 15. Minä panen vainon sinun ja vaimon välille ja sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. Se on polkeva rikki sinun pääsi ja sinä olet pistävä sitä kantapäähän. Eli siinä tulee ensimmäinen lupaus siitä Messiasta, joka tulee tuhoamaan sielunvihollisen ja polkemaan rikki tuon käärmeen pään. Ja sitten läpi Raamatun niin eri profeettojen kautta tulee ilmoituksia, kuinka Jeesus jopa 700 vuotta ennen, että on tuleva Messias, joka lunastaa ihmiset ja joka pelastaa ja joka parantaa, niin kuin täällä jo kuultiin myöskin. Siellä Jesajan kirjan 7. luvussa. Tulee oikeastaan tuo samanlainen ilmoitus, jonka Jumala antaa tässä Mooseksen kirjan. Eli 7. luku ja jae 14 Jesajan kirjasta. Sen tähden Herra itse antaa teille merkin, katso neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel. Eli sieltä asti jo ilmoitetaan, että Messias on tuleva. Ja näinhän sitten myöskin käy. Ja Luukas kirjoittaa, Lukaan evankeliumissa kerrotaan siitä, kun Jeesus tulee sieltä erämaasta, jossa hän oli perkeleen kiusattavana, ja hän tulee hengen voimassa. Lukaan evankeliumin 4. luku ja jakeesta 14 eteenpäin. Ja tässä tulee oikeastaan myöskin se ilmoitus, mitä Jeesus tulee tekemään. Minkä vuoksi hän tulee tänne? Jakeesta 14 eteenpäin. Ja Jeesus palasi hengen voimassa Galileaan ja samoin ja sanoma hänestä levisi kaikkiin ympärillä oleviin seutuihin. Ja hän opetti heidän synagogissaan. Ja kaikki ylistivät häntä. Ja hän saapui Nasaretiin, jossa hänet oli kasvatettu, ja meni tapansa mukaan sapatin päivänä synagogaan ja nousi lukemaan. Niin hänelle annettiin profeetta Esaajan kirja, ja kun hän avasi kirjan, löysi hän sen paikan, jossa oli kirjoitettuna. Herran henki on minun päälläni. Sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut saarnaamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen ja saarnaamaan Herran otollista vuotta. Ja käärittyään kirjan kokoon hän antoi sen palvelijalle ja istuutui. Ja kaikkien synagogassa olevien silmät olivat häneen kiinnitetyt. Eli tässä Jeesus antaa sellaisen ilmoituksen, minkä vuoksi hän on tullut. Niin kuin Matti tuossa toi esille sen, että hän vapauttaa, hän parantaa tänä päivänä. Ja tämä oli siinä mielessä mielenkiintoinen. Nyt Jeesus oli siellä kotikaupungissaan ja kaikki antavat hyvän todistuksen hänestä. Todella hyvän todistuksen, mutta kun tätä lukua lukee eteenpäin, niin tämä oli aika erikoinen kokous, että koska nyt kun meni aikaa eteenpäin tuossa kokouksessa, niin Jeesus myöskin tuo niitä tosiasioita esille, missä ihmiset elävät
siinä muotojumalisuudessa. Ja Jeesushan aina oli sitä muotojumalisuutta vastaan ja sitä uskonnollisuutta vastaan nimenomaan, jota fariseukset edustivat. Ja niinhän siinä kävi. Tämän luvun siellä loppupuolella kerrotaan, että kaikki olivat suorastaan raivoissaan Jeesuksesta, ja sitten he ajoivat hänet ulos sieltä synagogasta ja sinne kaupungin laidalle, missä oli jyrkänteelle, ja aikoivat ajaa pudottaa hänet sieltä alas. Mutta siinä ensimmäisen kerran Jeesus näyttää voimansa. Hän käveli heidän keskitseensä. Kukaan ei voinut tehdä mitään, koska hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja näin nopeasti ihmisten mielet kääntyvät. Ensin sanottiin, että onpas oikein armon sanoja. Siellä sanottiin vielä, että mistä nämä armon sanat tulee, että tämähän on Joosefin poika. Mutta näin nopeasti ihminen sitten, kun tulee tosiasiat eteen, niin sitten he kääntyivät Jeesusta vastaan. Jeesushan aina tapansa mukaan, Raamatun mukaan, hän meni synagogaan sapatin päivänä. Ja näin hän halusi myöskin kunnioittaa niitä juutalaisten perinteitä, ja mihinkä hänet oli myöskin opetettu lapsena. Ja Jeesus puhui hyvin monissa paikoissa. Hän puhui kerran venheestä ja sitten hän puhui vuorelta ja oli siellä kansan keskellä. Aina oli suuri väkijoukko, joka seurasi Jeesusta. Luukaan evankeliumin 13. luku jakeesta 10 tuonne jakeeseen 17 kerrotaan, että Jeesus oli jälleen tapansa mukaan synagogassa. Luukaan evankeliumin 13. luku ja jae 10. Ja hän oli opettamassa eräässä synagogassa sapattina. Ja katso, siellä oli nainen, jossa oli ollut heikkouden henki 18 vuotta. Ja hän oli koukistunut ja täydelleen kykenemätön oikaisemaan itsensä. Hänet nähdessään Jeesus kutsui hänet luoksensa ja sanoi hänelle: nainen, sinä olet päässyt heikkoudestasi. Ja pani kätensä hänen päälleen, ja heti hän oikaisi itsensä suoraksi ja ylisti Jumalaa. Mutta synagogan esimies, joka närkästyi siitä, että Jeesus paransi sapattina, rupesi puhumaan ja sanoi kansalle: kuusi päivää on, jona tulee työtä tehdä. Tulkaa siis niinä päivinä parannuttamaan itseänne, älkääkä sapatin päivänä. Mutta Herra vastasi hänelle ja sanoi: te ulkokullatut, eikö jokainen teistä sapattina päästä härkäänsä tai aasiansa seimestä ja vie sitä juomaan? Ja tätä naista, joka on Abrahamin tytär, jota saatana on pitänyt sidottuna, katsoi jo 18 vuotta, tätäkö ei olisi pitänyt päästää siitä siteestä sapatin päivänä? Ja hänen näin sanoessaan kaikki hänen vastustajansa häpesivät, ja kaikki kansa iloitsi kaikista niistä ihmeellisistä teoista, joita hän teki. Ensimmäisenä minua kiinnitti se, että nyt oli siellä hyvin arvokas kokous meneillään alkamassa, mutta Jeesus kiinnitti huomion siihen yhteen naiseen ensimmäisenä. Näin täällä sanotaan, että hänet nähdessään, niin Jeesus kutsui hänet luokseen. Ei hän välittänyt niistä perinnäissäännöistä. No eihän siellä olisi saanut touhuta tällä lailla, eikä saatikka parantaa sitten sairaita. Mutta Jeesus ei välittänyt siitä mitään. Hän sanoi, että te ulkokullatut. Eli se uskonnollisuus taas törmäsi siellä heti ensimmäisenä.
Ja niin Jeesus parantaa tuon naisen. Sanotaan, että hän pani kätensä hänen päällensä ja heti nainen oikaisi itsensä. Kun ajattelee 18 vuotta, tuo nainen oli ollut koukistuneena. Ei, näki varmasti vain lattialankut ja se oli todella vaikea tilanne ja vaikea asento. Mutta ehkä sinullakin on joku sellainen tilanne, että sä oot niin vaikeassa että tilanteessa, että et voi itseäsi auttaa millään tavalla eikä oikaista itseäsi. Mutta Jeesus haluaa tänä päivänä koskettaa sinua. Ja niin kuin Matti täällä puhui siitä, kuinka tuo mies parantui siellä migreenistä. Mä oon omakohtaisesti kokenut saman asian. Ensimmäinen, kun mä tulin uskoon, niin me oltiin nuorisopäivillä. Silloin oltiin nuoria vielä ja ne yli 40 vuotta sitten. Ja siinä kesken kokouksen, Hannu Vaura oli pitämässä sitä kokousta, ja kesken kokouksen hän sanoi, että kun pyhä henki tulee, niin migreenikä ei pysy siinä päässä. Mulla oli äärettömän paha migreeni. Sattui joka kuukausi mä olin aivan toimintakyvytön ja välillä sairaalassa. Ja näin hän kesken puheen sanoi, koska hän, ne sanat tuli Jumalalta, koska hetken päässä sieltä salin periltä, se oli semmoinen urheiluhalli, sieltä meni mies sinne mikrofoniin ja sanoi, että hän näki sellaisen näyn, että Jeesus tuli sinne puhujalavalle ensin ja sitten lähti kulkemaan sitä keskikäytävää ja kosketti muutamien ihmisten päitä. Ja menee kuukausi ja menee toinen ja mä ihmettelen, että mitä on tapahtunut, kun ei olekaan migreenikohtauksia enää ja nyt on 44 vuotta mennyt siitä. Ei, koska kun Jeesus parantaa, niin se on niin ja aamen. Niin kuin Matti on varmasti kokenut sen niin monesti elämässään, mutta tätä me kaivataan, että Jeesus koskettaa meitä. Niin kuin hän kosketti tuota naista, joka oli tuota täysin kykenemätön oikaisemaan itsensä. Ja sikäli mielenkiintoista tuo synagogan esimies ei puhunut Jeesukselle, vaan alkoi puhumaan kansalle. Ei tietysti uskaltanut sanoa Jeesukselle mitään. Hän sanoi kansalle, että 6 päivää on, että tulkaa silloin. Että ei nyt sapattin päivä, ei käy tähän hommaan ollenkaan. Eli tuo kokous meni sekaisin, mutta niin se saa mennäkin silloin, kun Jeesus ilmestyy. Aamen. Minä ainakin odotan sitä, että myös niin näitä asioita alkaa tapahtumaan, koska hän on kaikki valtias. Hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja mä uskon, että tänä päivänä joku, joka on niin sidottu, että ei ole pystynyt itseään auttamaan tai oikaisemaan itseään, niin Jeesus haluaa juuri sinua koskettaa tänä päivänä. Ja se, että Jeesuksella on kaikki valta, koska hän on mennyt ristille. Hänen verensä on vuotanut juuri sinun ja minun puolestani. Ja kun Jeesuksesta tuli ilmoitus Messiasta, niin kauan, kun mennään taaksepäin, kun Jaakob, eli Abrahamin pojan poika, oli kuolinvuoteella, niin Jumala ilmestyy hänelle, tai hän näkee valtavan näyn. Ensimmäisen Mooseksen kirjan 49. luku, jae 10 ja 11.
Siellähän Jaakob on kuolinvuoteella ja tässä samassa luvussa kerrotaan, että hän oli täysin sokea. Hän ei nähnyt enää mitään ja hän haluaa siunata jokaisen poikansa. Ja nyt kun hän tulee Juudan kohdalle, niin silloin hän näkee tällaisen valtavan näyn tulevasta Messiasta. Täällä sanotaan näin, jakeesta 9. Juuda on nuori leijona, saaliilta olet poikani noussut. Hän on asettunut makaamaan ja lepää kuin leijona, kuin naaras leijona. Kuka uskaltaa häntä häiritä? Ei siirry valtikka pois Juudalta, eikä hallitsijan sauva hänen polviensa välistä, kunnes tulee hän, jonka se on ja jota kansat tottelevat. Hän sitoo aasinsa viinipuuhun, viiniköynökseen aasinsa varsan. Hän huuhtoo vaatteensa viinissä, viittansa rypäleen veressä. Elikkä hän näkee näyn Jeesuksesta, kun hän ratsastaa Jerusalemiin. Ja kuinka tarkka tuo näky on. Ratsastaa aasilla, vaan ei ainoastaan aasilla, vaan aasin varsalla. Elikkä näin Jumalan sana on niin totta ja niin aamen kuin se on. Elikkä me saadaan luottaa Jumalan sanaan ja Jumalan ilmoituksiin. Tässäkin ilmoitetaan, että tulee se Messias ja tulee Jeesus Kristus, jolla on kaikki valta ja hänellä on se valtikka. Ja hän, jota kansakunnat tottelee. Tänä päivänä ajatellaan, että eihän näitä kansakuntia pysäytä mikään, mutta kyllä. Hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja Johanneksen ilmestyskirjan 19. luku. Siellä kerrotaan vielä Jeesuksesta, joka on tuleva. Eli ilmestyskirjan 19. luku ja 11. 12 ja 13. Johannes kirjoittaa näin. Ja minä näin taivaan auenneena ja katso valkoinen hevonen ja sen selässä istuvan nimi on uskollinen ja totinen. Hän tuomitsee ja sotii vanhuskaudessaan. Hänen silmänsä olivat niin kuin tulen liekit ja hänen päässään oli monta kruunua. Ja hänellä oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Ja hänellä oli yllään vereen kastettu vaippa. Ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Eli hän on se Messias. Hän on se Jeesus Kristus, niin kuin Raamattu sanoi, että alussa oli sana. Ja sana oli Jumalan tykönä. Ja hän oli meidän keskellämme. Mutta nyt hän on taivaassa. Ja hänellä on se valtikka, jota valtakunnat tottelee ja kansakunnat tottelee. Ja sanotaan, että hän tulee tuomitsemaan vanhurskaasti. Halleluja. Se on äärimmäisen tärkeää meille, että meillä on vanhurskas. Vanhurskas tuomari, joka tuomitsee meidät. Ja sen takia on äärettömän tärkeää, että tänä päivänä juuri sinä, joka vielä et tunne Jeesusta, niin annat elämäsi Jeesukselle. Koska hänellä on kaikki valta ja hän hallitsee. Myöskin sinun elämäsi haluaa hallita ja meidän kaikkien elämää. Ja hän on seisova viimeisenä multien päällä, niin kuin Raamattu se ilmoittaa. Ja nyt hän ei olekaan enää se ristiin naulittu ja kuollut, vaan hän on noussut ylös. Hänellä on kaikki valta ja voima, koska hänellä on se valtikka, jolla hän hallitsee koko tätä maanpiiriä ja tulee loppuun asti hallitsemaan. Ja häneen me saadaan luottaa tänä päivänä. Kaikissa asioissa hän tulee auttamaan sinua kaikissa asioissa ja koko sinun elämäsi aikana Jeesuksen nimessä. Aamen.
Kiitos taivaan isälle. Me lauletaan tässä yksi laulu ja sitten käydään ehtoollista ottamaan. Ei ole sitä, se, jos muistatte sitä ulkoa, mutta tämä sopii ehtoolliseen, niin sen takia tämä on otettu. Veri Jeesuksen, veri Jeesuksen, veri Jeesuksen, edestämme vuodatettiin, ruumis Kristuksen, ruumis Kristuksen, ruumis Kristuksen, edestämme annettiin. Kunnia, alleluja, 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 soi kunnia, alleluja. Soi kiitos Jumalan. Häntä pilkattiin, häntä syljettiin, häntä ruoskittiin, päähän piikit painettiin, hänet tuomittiin, syyttä rangaistiin, hänet risuttiin, hänet ristinaulittiin. Kunnia, alleluja, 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 soi kunnia, alleluja, soi kiitos Jumalan. Hiljaa murtaen leivän yhteisen, ruumiin Jeesuksen, toteutamme yhteyden. Veren kalliin tuon, sovituksen tuo, pyhityksen suo, tie on auki Jumalan luo. Kunnia, alleluja, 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 soi kunnia, alleluja, soi kiitos Karitsaan. Kunnia, alleluja, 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 soi kunnia, alleluja, soi kiitos Karitsaan. Niin, todin, jos noustaan ylös, niin kuuntelemaan ehtoollisen asetussanat tässä. Ja joo, Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni.
Ja sitten, jos haluat tähän yhtyä mukaan, niin otan tämä uskon tunnustus. Ja minä uskon Jumalaan, Isään, kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhään yhteisen seurakunnan, pyhään yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Joo, istukaa, olkaa hyvä. Tuuksa Markku sieltä. Rakas Jeesus Kristus, me kiitämme siitä pelastustyöstä, minkä sinä olet meidän puolestamme tehnyt. Kiitos, että sinä olet kantanut kaikki meidän syntimme Golgatan ristille ja tuonut meille pelastuksen ja armon. Me haluamme muistaa, kunnioittaa sinun muistoasi ja muistaa sinua tällä ehtoollisella. Herra, siunaa tämä leipä ja anna meille sinun armosi tämän leivän kautta, jolla me muistamme sinun kunniasi. Jeesus, kiitos sinun pyhästä verestäsi, joka on vuotanut meidän syntiemme, meidän sairauksiemme tähden. Kiitos siitä, että me saadaan tänä päivänä tulla osalliseksi sinun verestäsi. Thank you.
sinun puolesta se on. Kristuksen veri sinun puolesta se voi. Jeesuksen Kristuksen ruumi sinun puolesta se voi. Me laulan tässä vielä yhden laulun, mutta jos on jollekin vierasta, niin minä puhun kielillä sen, mitä Jumala antaa ja pena selittää. Tämä on mullekin aika uusi, mutta se löytyy kyllä Raamatusta. Tämä ei ole mikään semmoinen, että se ei olisi myöskin Raamatussa. Siellä sanotaan profeetoimisesta tai kielten selittämisestä, että voit ihan turvallinen olla ja sitten voit vaikka jutella näiden pastoreiden kanssa. Ja ketä täällä on, että onko tämä raamatullinen vai ei. Asiomaka anteeda papeela senda. Asio, mä puhun sinulle tänä päivänä. Kasio kont overe sipade sai. Minä olen nähnyt sinun kipusi. Sike eivadot somala eeramonde. Mä olen nähnyt sinun raskaan kuormasi. Sake foopatada eivala paare. Minä haluan ilmestyä sinulle tänä päivänä. Kati toonaman kootenama menna. Anna se kuorma minulle. Pakialolo sande be. Minä haluan vapauttaa sinut. Sä evalaka erani teemanalan kenna. Kaikista niistä kuormista. Pakito oleman tenna. Kaikista niistä ahdistuksista. Kakian toto toomanen semola kahalene. Koska minä rakastan sinua. Takia tooloma tenna. Ilmestyn tänä päivänä sinulle. Pakito oleman sendemä teepa. Se riippuu sinusta. Tule minun käsieni alle. Kakialalla mä teeva pampaa. Jeesuksen nimessä. Apeetan. Amen. Tämä oli näin turvallista. Ja jos se on outoa, niin kuin minä sanoin, niin ihan täysin Raamatusta löytyy, koska meillä täytyy kaikki löytyä Raamatusta. Ja minä laulan yhden laulun. Tämä on tehnyt eräs tyttö, niin tätä ei välttämättä osaa, niin olen tämä lopuksi ja sitten on esirukouspalvelu ja voit tulla rukoiltavaksi ja palvelevat rukouksessa. Ja sitten lopuksi on tuolla kahvitarjoulu, joka haluaa tulla, mennä kahville, voi mennä vapaasti ja voi myöskin tulla rukoiltavaksi. Siunattu nimi on Jeesus, pyhä voimallinen. Kunnia nimelles Jeesus, ylistän sua palvoen. Lähemmä ristiä tulla, tahtoisin vapaata jain. Ikuisen elämän sanat, sinulla Jeesus on vain. Siunattu nimi on Jeesus, pyhä voimallinen. Kuulethan Herrani Jeesus, hartaasti sua rukoilen. Anna jo rakkautes vuota, maljaahan vaajenevaan. Puhtaaksi sua sydän tulla,
alttiiksi palvelemaan. Siunattu nimi on Jeesus, pyhä, voimallinen. Edessä tuon nimen Jeesus, polvistun mä itkien. Käteni tyhjät, niin tyhjät, itsessään mitään ei voi. Mutta oi sinussa kaiken, saan mitä vain tarvitsen. Käteni tyhjät, niin tyhjät, itsessään mitään ei voi. Mutta oi sinussa kaiken, saan mitä vain tarvitsen.